Dodge on, monen muun amerikkalaisen automerkin tavoin, jäänyt useille suomalaisautoilijoille melko etäiseksi merkiksi. Sen juuret ulottuvat kuitenkin aina vuoteen 1900 saakka, jolloin Dodge-veljekset auton osia valmistavan yrityksensä Michiganissa perustivat. Omalla nimellään Dodge alkoi valmistaa autoja niinkin aikaisin kuin 1915, eli kyseessä on varsin perinteikäs ja edelleen elinvoimainen merkki. Ja tämä jättiläinen tässä vieressä on Dodgen uusin hittituote jenkkimarkkinoilla Ram 1500. Se on jykevä, mahtava ja voimakas, mutta yllättäen myös kovin mukava ja tarjoaa itse asiassa paikat 5 hengelle. Ram 1500 on todellakin valittu synnyinmaassaan vuoden avolavaksi ja se on pikappien luvatussa maassa merkittävä saavutus. Koska kyseessä on ainakin osittain töitä tekevä auto, on voimaa oltava. Sen takaa tietenkin liki 6-litrainen V8 Hemi lähes 400 hevosvoimallaan. Varustelujen suhteen jenkit on tietenkin aina olleet todella hyvin kartalla ja niin on myös tämä Ram 1500. Siis tästä autosta löytyy sen tavallisen kauran lisäksi muun muassa täysnahkaverhoilu, erittäin pätevästi toimiva Suomi-navi, lämmitettävä ohjauspyörä, lämmitettävät etujakkarat, jotka on myös viilennettävät ja esimerkiksi keskuslukitukseen yhdistetty kaukokäynnistys. Ja nämä viilennettävät etupenkit on itse asiassa todella vikkelät toiminnassaan ja näin kovalla kesähelteellä erittäin hyvä varuste. Ram 1500 on mukava, mutta kuitenkin varsin hyvätapainen ohjastettava. Ja kuten sanottu, voimaa ja vetokykyä riittää varmasti useimpiin tilanteisiin. 5 istuinpaikalla matkustajat voivat nauttia muun muassa automaatti-ilmastoinnista, sähkösäätöisistä etuistuimista ja lasikattoluukusta. Kuljettaja arvostaa etenkin vakionopeuden säädintä, monitoimiohjauspyörää, Bluetooth handsfreetä, ajonvakautusjärjestelmää, luistonestoa ja ajotietokonetta, joka muuten kertoo, että tasaisella maantienopeudella lähes 2700 kiloa painavalla autolla pääsee halutessaan helposti 10 kulutuksen tuntumaan. Optiona autoon on saatavana 1700 eurolla kätevät RAM-boksit molemmin puolin lavaa. Niiden lukitus toimii keskuslukituksen mukana. Vajaat 70 000 euroa on tietenkin paljon rahaa, mutta Dodge Ramissa sillä saa kunnon työjuhdan.